Hei! Olen Balaban Andrei Anatoljevits, paremmin tunnettu nimellä Amanar, ja tarjoan apuani käytännön magian alalla. Jos etsit tukea ongelmiisi, olen täällä tarjotakseni ilmaisen konsultaation ja arvioidakseni, miten voin auttaa sinua. Ei ole väliä missä olet, mikä on uskontosi tai seksuaalinen suuntautumisesi, olen saatavilla tarjoamaan räätälöityjä taikapalveluita. Tarvittaessa, suostumuksellasi jatkaa, tulen informoimaan sinua palvelun aikataulusta ja hinnasta, joka on yleensä noin 500 € ja vaatii täyden ennakkomaksun. Konsultaation aikana keskustelemme tilanteestasi sähköpostitse tai tekstiviesteillä ja pyydän sinua kuvailemaan haluamaasi tulosta, jonka haluat saavuttaa magian avulla. Magiaprosessin aikana pidän sinuun yhteyttä informoidakseni edistymisestä ja tilanteen muutoksista. Huomioithan, että konsultaatio ei sisällä vastauksia kysymyksiin henkilökohtaisista suhteista, tulevaisuuden tapahtumista tai kirousten diagnosoinnista, koska nämä palvelut ovat maksullisia ja maksavat 100 €. Lopullinen tavoitteeni on auttaa asiakkaita saavuttamaan haluamansa tulokset. Vuosien vieriessä olen kehittänyt innovatiivisia menetelmiä, jotka mahdollistavat minun suorittaa asiakkaideni tilaukset tehokkaasti ja mahdollisimman lyhyessä ajassa. Rehellisyys ja oikeudenmukaisuus ovat periaatteeni, joiden ansiosta minulla on monia tyytyväisiä asiakkaita. Yleensä kestää 3–7 päivään suorittaa tilaus, ja aikataulut keskustellaan yksilöllisesti kunkin asiakkaan kanssa. Sovellan henkilökohtaista lähestymistapaa jokaiseen pyyntöön tarkasti arvioidakseni tehtävän monimutkaisuutta ja siihen tarvittavaa aikaa. Takaan täydellisen luottamuksellisuuden työskennellessäsi kanssani. Jos etsit apuani, ole hyvä ja sisällytä pyyntöösi kaikkien osallistujien kuvat ja nimet ja määrittele haluamasi tulos. Voit ottaa minuun yhteyttä sähköpostitse tai mobiilialustoilla, kuten WhatsApp, mutta vältäthän soittamista, sillä suosin kirjallista viestintää. Lupaan vastata kysymyksiisi päivän kuluessa. Tarjoan myös videon, jossa puhun menetelmistäni ja kirjoistani sekä osallistumisestani tunnettuun ohjelmaan Näkijöiden taisto, josta voit oppia lisää minusta ja taidoistani.